Moikka ja tervetuloa Ramkumar. Ram. Moikka. Moikka. Moi. Joo, kuuluuko hyvin? Joo, kaikki joo. Hyvin. Joo, kuuluuko hyvin? Joo. Kyllä. Lilja, tervetuloa. Vera, tervetuloa. Hyvä kuulu, kiitos. Entä sulle? Moi. Moi, minulle kuuluu hyvä. Okei, Liljalle kuuluu hyvä. Entä sitten Ram, sulle kuuluuko? Joo, mä kuulun hyvä. Joo, kiitos. Joo. Sulle kuuluu hyvä. Tao, Lin, mitä kuuluu? Tervetuloa. Hyvä, kiitos. Voitte kutsua minua Taoksi. Tao, ihan hyvä. Kiitos. Joo, tervetuloa aina. Kiitos. Joka perjantai tässä kuussa, yes. Helmikuussa, kyllä. Kiva, sitten katsotaan maaliskuussa, katsotaan. Okei, hei. Mitä Turkissa tapahtui tällä viikolla? Turkki. Maanjäljestys. Kyllä. Eli, maanjäljestys. Joo. Turkissa tapahtui maanjäristys, kyllä. Joo. Maanjäristys. Maanjäristys tapahtui, kyllä. Milloin? Mikä päivä? Milloin? Maanjäristys. Oliko maanantai? Oliko se maanantai? Joo. Tietää. Joo. Muistaakseni maanantaina. Joo. Mm-hmm. Maanantaina 6. helmikuuta. Joo, 6. päivä. Kyllä. Okay. Joo. Joo, 6. päivä, kyllä, 6. helmikuuta maanantaina. Lähellä Syyrian raja. Joo. Naapuri maa Syyria. Ymmärrättekö, Ram? Joo. Lilja. Joo. Kyllä. Okei. Ja mitä? Maanjäristys tapahtui ja mitä ihmiset? Turkkilaiset. Onko kaikki hyvin? Ei. Uhri. Kyllä. Joo, kuolla. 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 Joo, elämä loppuu tähän maanjäristykseen esimerkiksi. Joo. Eli elämä loppuu. Monta ihmistä tai paljon ihmisiä on kuollut. Kyllä. Joo. Mitä luonnon katastrofeja tiedät? Maanjäristys. Mitä muita luonnon katastrofeja tiedät? Lilja, Vera, Ram, Ipara, tsunami. Tervetuloa. Joo. Tsunami. Kyllä. Joo. Tsunami. Voiko olla Suomessa? En tiedä, mutta mä luulen, entäpä tapahtui? Ei tapahtui. Ei tapahdu Suomessa, sä luulet. Joo, mä luulen, että tsunami ei tapahdu Suomessa. Joo, kyllä. Tulva. Anteeksi? Tulva. Tulva esimerkiksi. Mitä? Paljon? Vettä. Mitä? Vettä, kyllä. Voiko olla Suomessa, Vera? Varmasti. Voi olla, kyllä. Miksi? Suomessa on paljon. Mitä? Paljon vettä. Mistä vettä? Mistä vettä? Jokia. Kyllä. Joissa ja
Ei ole muista sanoa. Ja kun lunta, lumet sulaa. Aurinko paistaa. Kyllä. Aurinko paistaa. Ymmärrätkö, Ram? Joo. Aurinko paistaa keväällä. Joo. Lunta. Lumet sulaa. Joo. Ja sitten mikä katastrofi? Pieni tai iso, Ram? Paljon vettä. Paljon vettä, okei. Okay. Flagga. Ei tämä. Mutta se on flagga, mutta suomeksi, mä en tiedä suomeksi. Ei mitään. Hätää. Verra, apua. Paljon vettä. Mikä luonnon katastrofi? Tulva. Kyllä. Ram, kyllä. Tulva. Okay. Joo, Vera, kiitos paljon avusta. Joo, tulva. Tulva esimerkiksi. Paljon vettä. Joo, joka paikassa. Okei, okay. Ja sitten tsunami. No ehkä ei tapahdu Suomessa. Tsunami. Mitä vielä? Metsässä. Kesällä. Tuuli. Hyvä. Tuuli. Joo. Palo. Tulipalo. Mutta tulipalo esimerkiksi kotona. Tulipalo. Mutta kun koko metsä tai metsä palaa, eli no sanotaan niin maastopalo. Maasto, maa palaa, maasto palaa. Joo, metsässä, ulkona. Tai sitten tulipalo täällä kotona. Tulipalo, pieni tai iso, joo. Tämä on luonnon katastrofi, tämä. Ram, Vera, joo. Ymmärrättekö, Lilja, Ipara? Joo. Forest fire, joo. Joo, maastopalo. Okei, okay. Eli metsä esimerkiksi, metsä palaa. Miksi? Mitä tapahtui? Miksi maasto palaa? Koska on liian kuuma. Kyllä, on liian kuuma. Joo, ei saa tehdä tulta. Ei saa tehdä tulta metsässä, mutta joku ehkä tekee. Ja sitten koko metsä palaa. Joo. Tosi kova tuuli. Mikä luonnon katastrofi? Superkova tuuli. Mikä? Vera? Ei, Lilja? Myrsky. Hyvä. Hirmu myrsky. Joo. Esimerkiksi hirmu myrsky. Ram. Okay. Tosi superkova tuuli. Tai sitten hurrikaani. Okay. Kuulitko? Joo. Ja. No Suomessa myrsky, lumimyrsky voi olla kyllä, no, mutta yleensä kukaan ei kuole onneksi. Joo. Hurri. Mikä sana? Hurri. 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 Hurriken. Hurriken. Hurri. Hurrikaani. Joo, suomeksi. Hurrikaani. Joo. Tosi kova tuuli. Ymmärrättekö kaikki? Ipara, Taulin. Joo, mitä kaani tarkoittaa? Onko jotakin hurri, onko se vähän hurjaa?
Ei mitään, se vain yhdessä okay. Tämä sana jo, hurrikaani, eli tosi kova tuuli, joo. Hirmumyrsky, hurrikaani. No Suomessa voi olla myrsky, mutta niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että kukaan ei kuole onneksi, ehkä joskus, mutta harvoin. Joo, harvoin, okei. Vielä, eli tulva, maastopallo, hirmumyrsky, hurrikaani. Tulivuori. Maanjäristy, kyllä. Tuli. Vuori. Vuoren purkaus. Joo, eli purkaus, ram. Mm-hmm. Joo, tulivuori, joo, vuori. Tulivuori, paikka. Ja sitten mitä tapahtui? Tapahtui purkaus. Okay. Joo. Ensin rauhallista, tulivuori nukkuu. Mm-hmm. Tulivuori nukkuu ja sitten purkaus. Joo. Onko Suomessa? Onko? Ei Suomessa. Ei. Entä sun kotimaassa, Ram? Sinun kotimaassa? Opettaja. Okay. Vain Indonesia, mä kuulen sitten ehkä 7-vuotias sitten. Okei. Okay. Mistä sä oot kotoisin? Mä olen Intiassa, joo. Intiasta kotoisin. Joo, Intiassa. Onko maanjäristyksiä? Niin kuin Turkissa on. Se tapahtui Länsi-Intiassa. Okei. Eli on mahdollista, possible, on mahdollista. Mm. Että, kyllä. Okei. Okay. Tulivuoren purkaus. Okay. Entä sitten tämä maan vyöry tai sitten lumi. Vyöry. Kato, sinulla on talo, joo, ja sitten tapahtuu maan vyöry, ja sinun talo on maan alla. Okay. Tai lumi, sinun talo on lumen alla, under snow or under earth. Ram. Joo. Ymmärrän. Ymmärrättekö kaikki? Ipara? Onko Ipara? Joo, ymmärrän. Okei, hyvä. Onko Suomessa? Voiko olla lumivyöry? Suomessa? Voiko olla lumivyöry? Mitä Vera ajattelee? Tai Ipara, Ram, Lilja? Joo. Täällä on vuoria. Joo, vuoria ei ole. Ei. Tunturi. Vera, tunturi. Tunturi. Mutta lumivyöry, kyllä, voi olla. Voi olla ja oli. Oli. Oli täällä Suomessa. Lapissa. Oh, okay. Lapissa, joo, lumivyöry esimerkiksi Lapissa. Hetkonen. Kyllä. Entä sun kotimaassa, Intiassa, Ram, lumivyöry? Ei. Ei. Kotimaassa vain kumma. Okay. Ei lumi. No, entä tämä? Entä tämä maanvyöry? Joo. Se tapahtui okei, 800 kilometriä kaukana. Intiasta. Joo, Intiasta. Intiasta ei. Okei. Mutta ei Suomessa. Ei Suomessa, joo. Kyllä. No niin, hyvä. Tiedät monta luonnon katastrofeja. Oletko itse kokenut experience? Oletko itse kokenut luonnon katastrofin, Ram?
Ei koskaan. Ei. Hyvä. Mä on... Mulla... Mun tietokone. Joo, anteeksi. Okay. Tämmöinen fiilis, että joo, koska me puhutaan näistä asioista. Tämmöinen, en tiedä, vähän pelottava ehkä fiilis, en tiedä. Joo, eli onneksi, fortunately, joo. Onneksi. Onneksi. Sano, onneksi. Joo. Onneksi se en tapa... Tapahdus? Joo, mä en ole kokenut. Okei, okay, kokenut. Joo. Lunon katastrofin. Joo, en negatiivinen. Lunon okay. Katastrofi a. Okei, okei. Joo, negatiivinen. En. Lunon katastrofia. Fia. Kyllä, okay. Onneksi. Joo. Onneksi. Pelottaako sua? Pelottaa, pelkää, pelata, to be afraid. Joo, mä oon pelannut. Mikä? Mikä? Ehkä about lumivuori. lumivyöry. Joo, lumivuoru. Kyllä. Koska sä asut Suomessa vai miksi? Joo, mä asun, nyt mä asun Suomessa. Myös mä en pitää lumi paljon, koska okay. Joo. Et tykkää lumesta. Ei tykkää. Okei. Okay. Ei tykkää, joo. Joo. Koska Intiassa vain kuuma ilma. Okay. Joo, täällä on kyllä kylmempää, yeah. Colder, joo. Kylmempää. Asun Suomessa ja mua pelottaa lumivyöry, joo, en tykkää. Mistä? En tykkää Suomessa. Lumivuoro. Vuoru. Lumesta, en tykkää. Okay, joo, en tykkää lumesta. Suomesta sä tykkäät. Joo, I hope, toivottavasti. Okay. Tykkäätkö sä Suomesta? Tykkäätkö sä asua täällä, Ram? Tykkäätkö sä asua täällä? Joo, mä tykkään. Okay, joo, en tykkää lumesta. Suomessa on kylmempää. Kylmempää kuin missä? Ja Intiassa. Mun kotimaassa. Kotimaassa, okei. Okay. Joo, Intiassa. Joo, okei. Okay. Hyvä. Kiitoksia. No entä esimerkiksi Tao Lin, mistä sä oot kotoisen? Kiinasta, joo. No, voiko Kiinassa olla lumivyöry esimerkiksi tai maanjäristys? Joo, Kiina on iso, ja siellä on vaikka tapahtunut mitään. Okei, okay, kaikki. Joo. Okei. Okay. Mutta no, tuli mikä... vuorien purkausta, en kuullut, koska Kiinassa tuli vuorta, muistaakseni tiedätkö. Okei, ehkä tulivuoria ei ole Kiinassa, kyllä. Maanjäristys kyllä. On, joo. Oletko sä itse kokenut luonnonkatastrofin? Olen itse kokenut luonnonkatastrofin. En ole itse kokenut luonnonkatastrofia, okay. Mutta olinko itse kokenut luonnonkatastrofin valmistamista. Asuimme ulkona ihan teltensä, koska meille sanottiin, että luonnonkatastrofi on tulossa. Okei, mutta ei tullut. Ei tullut. Joo.
Eli sinä et ole kokenut luonnonkatastrofeja. En ole kokenut. Joo, mutta olit valmis. Yes, yes. Olit valmis ottamaan vastaan, että no joo. Niin, se tulee. Mikä olisi tulossa? Mikä oli tulossa? Se maanjäristys oli, okay. Sanottiin, pullissa. Joo, mutta ei tullut. Mutta ei tullut, mutta me asui ikään kuin kuukauteen ulkona. Ihan okay. Talon ulkona, ihan teltassa. Oliko lämmintä? Joo, oli lämmintä. Oli onneksi, lämmintä. Kyllä. Joo. Kyllä. Oletko jostain Etelä-Kiinasta kotoisen? Onko se Keski-Kiinaa? Okei. Keski-Kiina. Kyllä. No, mikä luonnon katastrofi sua pelottaa? Kaikki. Joo. Kaikki. Kuolemaa pelottavaa, joo. Okei. Kaikki luonnon katastrofit pelottaa. Minua. Joo, eli kuolema. Joo. Kaikki liittyy kuolemaan. Kyllä. Joo. Koska en halua kuolla. Joo. Onko hyvä tämä? Joo. Kyllä. Koska en halua kuolla. Joo. Kuolla siihen luonnon katastrofiin, kyllä. On tosi ikävää. Mutta esimerkiksi Turkissa ja ihan kohta me kirjoitetaan teidän kanssa viesti sinun turkkilaiselle ystävälle, joka on kokenut nyt maanjäristyksen. Mitä sä kirjoitat? Mitä kirjoitat sitten viestissä? Mitä sä kysyt ja katsotaan. Joo. Kirjoitetaan heti. Vaikka. Pieni hetki. No niin. Eli maanjäristys Turkissa. Sulla on, onko sulla turkkilaisia ystäviä? Ram, Ipara, Vera ja kaikki. Onko? Ei. Ei. Liljalla ei ole. Ram, onko turkkilaisia? Ei. Okei. Okay. No, kuvitellaan. Kuvitellaan, että on jo esimerkiksi. Sulla on turkkilainen ystävä, joka missä asuu? Missä hän asuu? Turkissa. Okay. Joo, Istanbulissa kyllä. Turkissa. Asuu Turkissa. Turkissa tapahtui. Mikä? Maanjäristys. Maanjäristys, joo. Okei, tällä viikolla, muistaakseni se oli maanantaina, kyllä. No niin, nyt kirjoita viesti, eli me kirjoitetaan yhdessä. Kirjoita viesti ystävälle, sun ystävälle. Joo. Eli mistä aloitamme? Joka kerta, kun me kirjoitetaan viestiä, mistä me aloitetaan? Hei, moi. Kyllä. Joo. Moi. No moi. Moi. Okei. Mistä sä kuulit, että Turkissa tapahtui maanjäristys? Mistä sä kuulit? Uutisista. Hyvä. Netistä tai uutisista, kyllä. Voimme kirjoittaa, että mä kuulin. Joo, mä kuulin. Järkyttävän. Mitä se tarkoittaa? Järkyttävä. Uutinen. Mitä se tarkoittaa? Kato. Järkyttävän. Pelottavan. Uutiset, jotka en odotta kaikkea. Sokke. Sokin, you know? Sokke. Joo. Anteeksi, Vera. Onko se niin tosi huono uutiset? No kyllä, kun sä oot sokissa. Joo.
Shocked, I think in English, if you speak English. Okay. Okay. Shocked, okay. Joo. Shocken, kyllä. Shokki. No niin, järkyttävä. Voi että, voi ei. Moi, mä kuulen järkyttävän uutisen. Tai esimerkiksi mä kuulen mistä uutisista. Kuka? Joku sanoi jo oikein uutisista. Mitä sä kuulet? Että joo. Maan järjestys tapahtui Turkissa. Joo, että siellä, ystävä siellä, siellä. Okay. Joo, okay. Siellä tapahtui. Millainen? Oliko pieni? Tämmöinen. Ei. Voimakas. Voimakas. Okay. Joo, voimakas. Ymmärrättekö Ipara, Lilja, Vera? Joo. Joo. Voimakas. Ei pieni. Ei pieni. Voimakas. Ymmärrätkö sä, Ram, tämän? Joo. Ehkä strong. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Joo. Joo. Voimakas. Joo. Sinulla on voimaa. Sä oot mies. Ram. Joo. Joo. Sä käyt kuntosalilla ehkä. Käytkö sä kuntosalilla? Joo, ei kuntosalissa, mutta, okay. Mutta huoneessa. Joo, sä kotona joo, kotona, kuntoilet, joo. Kyllä. Mm. Eli sulla on sitä fyysistä voimaa, fyysinen, joo, koska, ja sä oot mies, kyllä. Joo, joo. Onko me käymme vahvakas tällä, tai vain voimakas? Vahvakas ei, vahvakas ei, vahva. Vahva. Okei, okay, vahva. Joo, vahva, okay. Kyllä. Mutta kyllä sinä olet vahva mies, koska sulla on voima, fyysistä voima, mutta tämä maanjäristys voimakas. Joo, okay. Et se, tämä on parempi sana. Voimakkain. Voi olla sana voimakkain. Kyllä, se on sama sana eri muodossa. Mm-hmm. Verä. Joo. Voimakkain, mutta ehkä tämä ei voimakkain. Ei. Niin kuin, historiassa. Mm-hmm. Tämä oli pahin, tämä oli voimakkain. Ei tämä Turkissa, ei. Okay. Joo. Onneksi. Siellä tapahtui voimakas maan järjestys. Joo. Mitä sä kysyt vielä? Mitä ystävältä? Toivon sinä olet turvallinen. Ehkä on parempi, jos minä kysyn, jos esimerkiksi mitä kuuluu perheestä. Joo. Kyllä. Mitä teille, mitä koko sun perheelle kuuluu? Lisa, tervetuloa. Tervetuloa. Mitä, eli onko mitä kaikki niin? Hyvin? Joo. Onko teillä? Joo, mitä sun mies ja lapset, tai onko mies ja mä en tiedä, onko lapsia, mutta kyllä. Onko kaikki, onko teillä kaikki, mitä? Hyvin. Hyvin. Joo, onko teillä kaikki hyvin? Joo. Ehkä paikka, kun tämä maanjäristys tapahtui, mitä sä kysyt, että tämä perhe, sun ystävä, missä? Eli, joo, Vera? Kotihajoita. Tai missä sä olit? Tai, no mä en tiedä, oliko se aamulla.
yöllä. Tiedättekö? Oliko se yöllä? Oletko siinä kotona? Oli. Olitko? Olitteko? Joo. Onko teillä kaikki hyvin? Olitteko? Olitteko? Silloin? Silloin, kun tämä tapahtui jo silloin. Missä? Kotona. Kotona, joo, kotona. Olitteko silloin kotona, kun se tapahtui? Joo. Mitä vielä? Onko mä kerron mä kerro voinko sanoa toivon te olette turvallinen amen. Nyt esimerkiksi turvallisessa paikassa. Joo. Nyt. Tai sitten sä voit kysyä, että missä olette nyt? Joo. Mm. Ja toivottavasti olette turvallisessa paikassa. Mm. Kyllä, Ram. Jeps, hyvä. Eli missä? Puhu. Missä? Missä? Okei. Missä? Missä? Onko, okei. Okay. Olette? Missä Where? Olette? Joo. Joo, missä olette? Joo. Nyt. Nyt, joo. Toivottavasti. Missä olette nyt? Toivottavasti. Turvallisesti paikka. Joo, olette. Missä? Turvallisesti. Sessa, okei. Paikassa. Onko? Paikassa, turvallisessa paikassa, kyllä. Tarvitsetko apua? Hyvä, kyllä. Tarvitteko? Puhekieltä, kun on ystävä perä. Joo, ystävä, ei virallinen, not official message. Joo, ei ole virallinen viesti. Tarvitteko apua? Joo. Entä sinä? Lisa? Myös voisinko tehdä jotakin sinulle tai sinun perheelle? Voinko auttaa sinua? Joo, tarvitteko apua? Voinko auttaa mitenkään? Eli jotenkin tai joten... Do you understand this? Ymmärrättekö, Ram? Voinko auttaa jotenkin? Like, can I help? Something, joo. Voinko auttaa jotenkin? Esimerkiksi kyllä. Kuka siellä? Abi. Joo. Sitten, entä sinä itse? Oletko itse kokenut? Kerro ystävälle nyt. Oletko sä itse kokenut esimerkiksi maan järjestyksen tai et? Moi, opettaja. Kyllä. Tervetuloa, Abi. Joo? Oletko sinä itse kokenut maan järjestyksen? Kokenut. Kerro. Mikä se on? Se on niin, jos se tapahtuu... Okei, sulla on kokemusta, onko? Kerro ystävälle, onko sulla kokemusta? Oletko sinä kokenut? Joo. Sitten jos se tapahtuu tai ei minun kanssa, elämässä. Mm. Jo? Kyllä, sinun elämässä, kyllä. Lisa, joo. Kiitos. Mitä sä kirjoitat? Eli oletko kokenut? No, minä en ole. Joo. En ole. Kyllä, itse. Koskaan en ole koskaan itse. Itse en. Puhu vain, Lisa. Itse en. Itse en ole kokenut. Kokenut niin, mitä? Maan järjestyksestä. Partitiivi.
Joo. Tai oletko kokenut mitään luonnon katastrofeja? Lisä, oletko? Aha. Ehkä tulvaa, maastopaloa tai ei? Ei, minä en okay. ole. Okei, okay, eli mitään. Itse en ole kokenut mitään. Itse en ole kokenut mitään. Joo. Luonnon katastrofeja. Katastrofia. Joo, itse en ole kokenut, mutta imagine, voin Lisa. Voin kuvailla. Kuvitella, kyllä. Kuvitella, kiitos. Joo, mutta voin kuvitella. Se on tosi huono kokemus ja sinun täytyy... Kuvitella, kuinka pelottavaa. Onko se pelottava? Joo. Onko? On. Kuinka pelottaa tai kamalla? Se täytyy olla kamallaa. Okei. Okay. Kuinka kamalaa? Mikä? Tilanne vai situaatio? Kauhea, kyllä. Kauhea. Tilanne? Onko hyvä sana? Tilanne? No, ehkä, mutta minusta se on varma, että se ja kokemus? Oli. Lisä kokemus? Joo, kamala kokemus. Joo. Kuinka kamala kokemus, kuinka kauhea kokemus se on? Joo. Se on kauhea kokemus, kyllä. Tämä, olitko mennyt jo kunnossa tai ehkä olitko mennyt jo hyvin? Että no esimerkiksi jos se on kamala kokemus. Kyllä. Ja sitten ehkä hänellä täytyy olla huonoa, mikä se on, mood? Mieli, okei, okay. Mieli. Joo. Kyllä, varmasti on mieli maassa. Ymmärrätkö, Lisa? Mieli maassa. Joo, tosi paha mieli. A very bad mood, kyllä. Varmasti. Sinä olet varma. You are sure. Mm-hmm. Varmasti. Mitä? Sulla? Sulla on. Sulla, no ainakin oli vaikea, ehkä painava. Voinko sanoa niin? Painava. Mieli. Ei. Ei. Varmasti sulla on, no... Ehkä mieli maassa sitten, vai voiko olla maassa, tai paha mieli. Paha joo, mieli. Ei painava. Ei. Varmasti sulla on tosi paha mieli. Hei, kutsutaan ehkä tänne Suomeen. Ehkä hän tulee koko perheenä, Ram. Joo. Se on jo hyvä idea. Kyllä. Okay. Okei. Mä kutsutan teille. Joo. Teille perhe. Joo, niin haluaisin. Joo. Niin haluaisin kutsua sun perheeni. Joo. Koko sun perheen. Joo. Koko sun perheeni. Suomen. Joo. Tänne. Okei. Okay. Tänne Suomeen. Suomen. Joo. Sun luo, eli sun kotiin. Joo. Mun kotiin. Joo. Joo, mutta sanotaan luo. To my place. Mun luo. Kylään. Okei. Okay. Okei. Okay.
koko sun perheen tänne Suomen. Tervetuloa. Mihin? Mun. Mun. Luo. Luon. Luo. Onko? Luo. Luo. Joo. Tervetuloa mun luo. Onko se tarkoittaa minun luokse? Yrjö. Tervetuloa. Luokse kyllä voi olla. Okay, joo. Luokse. Okay. Luokse tai luo. Joo. To my place. Mun luo. Mun luokse. Kylään. Okay. Joo, pariksi viikoksi tai ei tarvi sitä kirjoittaa. Joo. Tervetuloa mun luo kylään. Joo, voin ostaa teille lentoliput. Kyllä. No, jos on hyvä ystävä ja haluat auttaa, ehkä. Ja jos sulla on rahaa, totta kai, jos sulla on varaa siihen. Yrjö. Joo. Joo. Mitäs? Nukkua pommin. Mun mies sanoi, että täällä, täällä ei puhuta mitään muuta, vain puhutaan nukkua pommin. Eli jos myöhästyt ja nukut. Okay. Kyllä. Mutta ne kyllä tarkoittaa noin sama kyllä, mutta ei kukaan ei sano niin. Ainakin täällä ei. Meillä täällä Lapissa kaikki sanoo nukkua pommin. Ei muuta. Oletko asunut Lapissa koko ajan? Kyllä, mä oon asunut täällä 11 vuotta. Joo, Lapissa täällä koko ajan kyllä. Joo, olen asunut. Jeps. Missä sä asut? Minä asun Venäjällä koko 30 kilometrin Suomesta. Joo, ja se on 30 kilometrin itään Rovaniemeltä. Okei. Oletko siellä Murmanskin alueella? No joo. Okei, mun vanhemmat siellä. Vanhemmat siellä asuvat. Joo, pienessä kaupungissa. Sen nimi on Montsegorsk, ehkä sä kuulit. Se on minun lähellä. Okei, kyllä. Siellä ne asuu, mun siska ja sitten mun äiti ja iskä. Joo, mutta mä olen syntynyt Etelä-Venäjällä, Volgogradissa. Kyllä. Hieno. Ja tänään me kirjoitettiin viesti sun turkkilaiselle ystävälle, koska siellä tapahtui tällä viikolla maanjäristys ja sä opit kirjoittamaan ja sitten vähän sanastoa, ehkä uutta sanastoa. Esimerkiksi Yrjö, järkyttävä. Mitä se tarkoittaa, tämä sana? Järkyttävä. Tavallaan shokin. Kyllä, tiedät kyllä kaikki. Sinä tiedät kaikki, kyllä, kiitoksia. No niin, eli tervetuloa mun luokse kylän. Ja mitä tulee viestin loppuun? Mitä laitetaan? Mitä? Ehkä... lopuksi mieluummin kiinnitin. Terveisiä. Hyvä päivän jatkoja. No joo, mutta en tiedä, onko se hyvä päivä. Onko hänellä hyvä päivä siellä? En tiedä. Ehkä soittaa vaikka, soita mulle, sä voit vielä kirjoittaa, soita mulle, jos pystyt, eli jos kaikki on, jos sun kännykkä toimii, soita mulle. Mä myös sanon, esimerkiksi kovasti toivon, että kaikki on hyvin. Joo.
Kyllä, kyllä. Soita mulle, jos pystyt soittamaan. Ja uskon siihen, että kaikki on hyvin. Joo. Uskon, uskoa esimerkiksi. Mitä? Mä myös löysin tukipalvelu tukissa. Voitko soittaa tätä numero? Eli tukipalvelu. Joo. Tämä on tosi hyvä muuten tukipalvelu, kyllä. Tämä on hyvä, joo, eli muuten löysin. Mistä sä löysit? Netistä. Kyllä, netistä tukipalvelun numeron, joo. Se on 000 esimerkiksi. Okay. Eli tässä se olisi. Ja kirjoitat jotakin. Okay. Kyllä. Yeah. Joo, tässä se olisi. Kyllä. Voitko soittaa sinne? No, jos hän haluaa, joo, hän itse päättää sitten. Joo, itse päättää, että okei. Okay. Että ehkä on hyvä soittaa. Sä voit suositella, sä voit niin kuin sanoa, että ehdottaa. Että ehkä on hyvä soittaa. Joo, ehkä on hyvä soittaa sinne. Ehkä on, koska sinä et tiedä, onko se hyvä vai ei. Joo, ehkä on hyvä soittaa sinne. Joten tähän numeroon, joo, sinne kyllä, mutta sä et ole varma, joo, tai varmaan, you're not very sure, but varmaan, varma on hyvä soittaa sinne ehkä, joo. Kato, Ram, missä oli varmasti, pieni hetki, varmasti, tämä. Varmasti ja varmaan. Mikä ero? Varmasti on for sure, surely. Hyvä. Varmaan mä en tiedä. Not for sure. Eli tässä lauseessa, tässä tapauksessa olet varma. You are sure. Varmaan sä et ole varma. Joo, ehkä, mutta ei 100%. Joo, kyllä. Ja terveisin te pieni, ehkä, se riippuu kyllä. Minä en laita, jos on mun ystävä, jonka kanssa mä juttelen joka toinen päivä WhatsAppissa, en minä laita terveisin. Joo. Mutta jos sä oot jossain ykitestissä testi, sitten kyllä muista, että tee terveisin aina. Tee piste. Kuka? No esimerkiksi Ram. Suomesta. Joo. Mitä? Yrjö? Terveisit Suomesta. No ehkä ei, koska hänellä siellä katastrofi. Ehkä ei. Ei nyt, ei mitään vitsejä. No jokes, I think, no, or something like this. Ei mitään tuollaista. Eli tämmöinen, joo, ja toivottavasti hän soittaa sulle, ja te puhutte sitten asiasta, tästä maanjäristyksestä, ja onko kaikki hyvin. Onko hyvä viesti? Onko hyvä tämä viesti? Ei niin. On. Taso, intermediate, se sopii aika hyvin, kyllä. Eli sinä käytät puhekieltä, miksi, koska ystävä. Sinulla on tosi hyvä sanasto, vaikea,
järkyttävä. Olen kokenut, missä se oli jossain. En ole kokenut, kuvitella, luonnon katastrofi. Joo, ja kaikki, ja sitten kielioppi, grammar, on ok. Okei, eli intermediate, keskitaso. Ei ole vaikea, ei. Tarkka, ole tarkka. Exact, is it? Ole tarkka. Joo, ja sitten mieti hyvin ja tarkista aina, and check. Joo, tarkista sitten, okei, mitä mä kirjoitin ja tarkistat vielä. Joo. Okay. Kyllä, paljon kiitoksia. Kiitos. Paljon kiitoksia. Kiitos joo. Paljon. Kiitos. Hei. Joo, heippa ja nähdään sitten ensi perjantaina. Joo, kiitos. Nyt mä lähden hakemaan mun tytön koulusta 2:lta loppu. Kiitos. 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 Joo. Kiitos. Moikka, kiitos. Joo, joo moi. Anteeksi, voisinko kysyä? Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.